pian unohtuu. Odotellaan ihan hetkinen. Tai no taisi se kello tuossa itse asiassa lyödäkin jo 3, eli jos sä oot siellä Susanna tekniikan puolesta valmiina, niin mä toivottelen tässä kohtaa teidät kaikki tervetulleeksi tämän päivän Jaa jotain webinaariin. Tämä on webinaarisarja, jonka toteuttaa Suomen e-oppimiskeskus ry:n koordinoima Kotek 5 koulujen tekijänoikeudet kuntoon hanke osana kansainvälistä Open Education Week -teemaviikkoa. Tässä viikon aikana näissä webinaareissa kuullaan kaikkia 5 puheenvuoroa avointen oppiresurssien ja avoimen jakamisen asiantuntijoilta. Tänään meillä on vuorossa 4. webinaari, jossa Susanna Oones kertoo meille Creative Commons-lisensseistä ja tällä viikolla julkaistavasta CC-lisenssioppaasta. Tässä kohtaa mä toivotan sut Susanna myös tervetulleeksi ja ojennan estraadin sinulle. Ole hyvä, Susanna. Joo, kiitoksia, kiitoksia. Mä esittäydyn täältä näin ihan niin kuin kuvien takaa ensin, että saadaan nämä slaidit näkymään kauniisti, jotenka näytän naamani vasta myöhäisemmässä vaiheessa. Eli hei, hei, hei kaikille, olen Susanna Oones ja olen tässä Wikimedia Suomen ja Wikimedia-toiminnan parissa työskennellyt täällä useamman vuoden. Ja ehkä erityisesti tällaisessa aineistojen, tämmöisten kulttuuriperintöaineistojen viemisessä Wikimedia-projekteihin, ehkä enemmän kuin sitten itse Wikipedian kirjoittamisessa. Ja osittain tämä esitys ja tällä viikolla julkaistava julkaisu perustuu myöskin nimenomaan tällaiseen aineistonäkökulmaan, ja sillä on aineistonäkökulma ja näiden Creative Commons-lisenssien käyttämiseen aineistojen, kuvien, median lisensoimisessa, mutta myös tekstien, ja sitten erityisesti tässä on vielä painotus siihen, että millä tavalla näitä Creative Commons-lisenssiä käytetään Wikimedian projekteissa. Wikimediahan on varmasti Creative Commonsin, nyt en tiedä, onko tämä ihan tieto vai arvio, että suurin käyttäjä maailmassa, ellei sitten suurimpia. Joo, eli tilanne on meillä se, että olemme saaneet tällaisen Wikimedia Saksan vuonna 2014 alun perin julkaiseman julkaisun, nyt suomennettua suomeksi, ja se on tehty ehkä nimenomaisesti juuri silmällä pitää näitä Wikimedian erityisnäkökohtia. Ja tämä meidän julkaisema tämä julkaisu on pikkusen ollaan niin kuin puututtu siihen alkuperäiseen julkaisuun ja sen julkaisun rakenteeseen, koska tässä on kuitenkin useampikin vuosi mennyt. Ja siinä vaiheessa, kun tätä julkaisua on tehty, niin toi CC4-lisenssi on juuri julkaistu, ja sen käytöstä ei ole ihan hirveän paljon kokemusta vielä. Ja tietysti nyt niin kuin kun se on ollut kauemmin käytössä, niin on voinut ehkä sitten sitä sävyä siinä, tai painotuksia siinä tekstissä vähän niin kuin muuttaa. Käytännössä tämä on johtunut, tässä on tämmöinen useamman luvun kokonaisuus, niin kuin tämmöisessä julkaisussa tietysti usein on. Ja siitä näistä me ollaan lyhennetty erityisesti tällaista, joka on vertailu aikaisempia näitä CC3-lisenssiä, tai oikeastaan olen puhunut niistä CC3-lisensseistä enemmän kuin tästä CC4-lisenssistä, jotenka sen osuutta on vähennetty, ja sitä alkuperäistekstiä on kuitenkin sitten saatavana Wikimedia Meta-saitilla, mikä on tämmöinen kansainvälinen Wikimedia-organisaatioiden erilaisten niin kuin organisatoristen tietojen wiki. Ja tämä alkuperäisteksti on siis siellä käännettävissä myös muille kielille. Eli toisaalta olemme siis lyhentäneet tätä yhtä lukua, joka kertoo näistä
näistä vanhemmista lisensseistä enemmän. Ja sitten olemme lisänneet tänne sellaisen oman luvun, joka on alun perin ollut ehkä se niin kuin syy, minkä takia me ollaan lähdetty tekemään tätä. Ja se on neuvoja, tai semmoinen tietopaketti uudelleen käyttäjille Wikimedian projekteihin, joita on siis nyt tärkeimpänä Wikipedia, mutta siis myös tämä Wikimedia Commons, niin niiden aineistojen hyötykäyttäjille ohjeita, jotta he muistavat toimia näiden Creative Commons-lisenssien velvoittamilla tavoilla. Käytännössä siis muistavat merkitä tekijät. Ja tietysti monia muita kohtia. Ja mä ajattelin, että tämä yksinkertaisuudessaan, tämä on meillä nyt ihan tuore, joten tämä vähän tässä jäsenellään ajatuksia ajatusmyrskyn jäljiltä. Eli kävisin läpi tämän julkaisun sisällön lukukerrallaan ja lopuksi juteltaisiin. Ja tässä ihan ensimmäisenä kertoisin siitä, että mitkä oli ne erityisesti ne kolme pointtia, meidän kolme pointtia, minkä takia, mitä halutaan tällä julkaisulla korostaa. Eli tämän tekemisellä halutaan olla yksi ääni lisää siinä kuorossa, joka haluaa, että avoimien lisenssien avulla voidaan tuottaa yhä enemmän tämmöisiä yhteisiä resursseja, maailman kulttuurisia aineistoja, joita voi vapaasti yhdistää ja joiden avulla pystyy tuottamaan uutta tietoa ja tutkimaan ja tuottamaan uutta tietoa. Se voi olla tietysti myöskin ilmaisuudesta, mutta tietysti tämmöisessä Wikimedian näkökulmassa tämmöinen tieto ja koulutus painottuu ehkä enemmän kuin luova uudelleenkäyttö. Ja sitten tämä toinen pointti, mikä on meille tullut nyt eteen aika paljon viime aikoina, on CC0-luopuma, jota ei ole otettu kovin vahvasti huomioon näissä JHS-lisenssineuvoissa. Ja koska Wikimedia-säätiö on käynnistänyt nyt jo 4 vuotta sitten tällaisen uuden projektin kuin Wikidata, joka on linkitetyn tiedon tietokanta, täysin avoin, CC0 luopumalla merkitty. Ja Suomessa hyvän työn tuloksena yhä suurempi osa julkishallinnosta lisensoi CC BY-lisenssillä, mutta sitten lisensoidaan myöskin näitä tietoaineistoja CC BY-lisenssillä, jolloin näitä ei voi sinne Wikidataan ei voi sisällyttää, ja haluttaisiin ehkä myöskin tällä nostaa tietoisuutta siitä, että CC0-luopuman käyttämiseen pitäisi kiinnittää enemmän huomiota. Ja tämä kolmas pointti on tämä nimenomaan tämä uudelleenkäyttö mediassa, että CC tai Creative Commons -lisensointi ei ole sama asia kuin tekijänoikeudettomuus, se ei ole täysin vapaa. Tietysti me ei pidä myöskään sit sekoittaa tätä CC0-asiaa ja CC-lisenssiä ja muu. Eli useimmiten tämä pienin, tai siis ainoa vaadittava asia on tekijän ilmoittaminen. Ja tällä meidän itse tekemällä osuudella haluamme korostaa sitä, että se ei ole esimerkiksi uutismedialle kovinkaan suuri vaiva laittaa se tekijätieto sinne sen median yhteyteen ja sen nimenomaan vastaavalla tavalla kuin mitä nämä Creative Commons-lisenssit velvoittaa. Ja näistä tässä niin kuin lukemalla tämän oppaan niin kuin se selviää, että mikäli se on jätetty tekemättä, se on tekijänoikeusrikkomus, jonka jälkeen se ei olekaan enää avoin ja hyödynnettävissä se mediatiedosto.
Joo, nämä kolme pointtia tosiaan tässä mainitaan. Me ollaan tehty tämä Suomessa täällä ja perustuu tähän Wikimedia Deutschlandin, Unescon Saksan toimikunnan ja tämmöisen korkeakoulukirjaston alkuperäisteokseen vuodelta 2014. Ja nyt mä juoksen läpi näitä lukuja. Tässä on ensimmäinen tämmöinen teoriasta käytäntö, jossa on tämän alkuperäisjulkaisun kolme pointtia. Eli mitkä on avoimen sisällön ajatuksen kolme keskeistä periaatetta. Ja ensimmäisenä niistä tämä oikeustoimien yksinkertaistaminen. Eli itsessään ja tekijänoikeus on monimutkainen järjestelmä ja sen päälle voi tehdä näitä sopimusjärjestelyjä. Ja se, miten Wikimedia, Creative Commons, asian tekee, on se, että lisenssit ovat niin yksinkertaisia ja niiden käyttöön ottaminen ja niiden hyödyntäminen on niin yksinkertaista, että siinä ei varsinaisesti tarvita enää minkäännäköisiä sopimusneuvotteluja osapuolten kesken, jolloin tämä vaivattomuus, sen vaivattomuuden pitäisi olla se erityinen, ei motivaattori, mutta erityinen sellainen etu näiden hyödyntämisessä, käyttämisessä, jotta näitä aineistoja päästään hyödyntämään. Ja toinen periaate on tämä laaja royaltivapaa käyttölupa. Eli siinä on tämä vapaan ja avoimen käsite samassa, eli se, ne on ilmaisia käyttötapoja. Näihin lisensseihin ei itsessään sisälly maksuja, royalteja, vaikkakaan ne siis eivät sulje pois kaupallista hyödyntämistä, mutta itse käyttölupa ei ole maksullinen. Ja sitten tämä laajuus tarkoittaa sitä, että kun sen luvan on antanut, se ei ole kahdenvälinen, vaan se on yleinen ja laaja ja se on kaikkialla hyödynnettävissä. Ja tarkoitus on nimenomaan silloin auttaa tätä teosten ja median ja tietysti mihin tekstikin kuuluu, niin uudelleenkäyttöä ja leviämistä ja hyödynnettävyyttä monissa muissa uusissa teoksissa ja tuotoksissa. Ja sitten kolmantena merkittävä oikeudellisten epävarmuustekijöiden vähentäminen, joka tarkoittaa sitä, että kun nämä lisenssi- eli sopimusehdot on selkeästi ja kansainvälisesti yhdenmukaisesti, niin yhdenmukaisesti kuin se on mahdollista, merkitty, niin ne ja käyttötavat ilmaistu, niin ei ole hirveästi pelkoa nimenomaan siitä tekijänoikeusrikkomuksesta, joka voisi johtaa korvausvelvollisuuteen tai vastaavaan tai jonkinnäköisiin vastuukysymyksiin, jotenka näillä sopimuksen yksinkertaisilla ehdoilla tehdään se käyttö vaivattomaksi, helpommaksi ja turvalliseksi ja myöskin samalla edesautetaan sitä, että ne tulevat käyttöön. Ja sitten näitä lisenssin taustaa ja historiaa, eli tämä perustuu tähän avoimen sisällön ajatukseen, joka on lähtenyt näistä vastaavista ohjelmistotuotannon lisensointiajatuksista. Ja sitten Lawrence Lessig ja kumppanit käynnistivät tämän Creative Commonsin tuossa jo, onhan tässä näitä vuosia, nämä on hyvin samanikäisiä monet näistä avoimista projekteista, Wikimedia, Creative Commons ja vaikka OpenStreetMap tai Open Knowledge samoilta vuosilta. Ja hetkinen, no ikinä lasketaan yli 16 vuotta, kun tästä nyt tulee. Ja soveltivat näitä ja ajattelivat, käynnistettiin tämä tämmöinen avoimen sisällön käsite.
Ja siihen sovellettiin sitten ja tarvittiin tätä julkisen lisensoinnin työkalua. Ja sitten näin syntyvät nämä Creative Commons-lisenssit. Ja se, mitä tässä vielä halutaan huomauttaa, että tekijänoikeus ja lisensiointi pitää muistaa pitää erillään toisistaan, sillä tekijänoikeus on se lainsäädäntö, joka on taustalla ja on se, niin kuin se vallitseva niin kuin tilanne, johon lisensoinnilla tuodaan sopimuskäytäntöjä. Eli ne ei ole toisiaan poissulkevia tai vastakkaisia tai vaihtoehtoisia tapoja käsitellä aineistoja. Ja tässä vielä tämmöisenä viimeisenä pointtina, että avoimuus ei tarkoita suoraan samaa kuin ilmainen tai epäkaupallinen, vaan se on sen se on ilmaston tätä anteeksi, on tällä tilanteessa täällä on toisia ihmisiä, joudun hieman miettimään sanojani. Hetki pieni, minä olen ollut minuutin tauon. No niin. Ei mitään, jatketaan vain. Ei me ihan. Joo, eli tämä ilmaisuus tai epäkaupallisuus ei ole niin kuin sellainen asia, mitä siihen suoraan liitetään. Ja niin kuin monesti nimenomaan näiden käyttämiselle jopa niin kuin pyritään edesauttamaan kaupallistakin hyötykäyttöä. Ja sillä lailla nämä ei ole myöskään toisiaan poissulkevia tai ristiriitaisia asioita. Ja itse asiassa mikä itse asiassa jäi tässä aikaisemmin mainitsematta, niin nämä ei-kaupallinen rajoitukset tai muut rajoitukset on oikeastaan aika hankalia tämän kokonaisuuden kannalta tai tämän avoimuuden ja niin kuin tämän vapaan virtaamisen näkökulmasta. Joo, ja sitten näitä siellä on sitten tässä seuraavia kappaleita. Puhutaan lyhyesti, minkälaisia erilaisia avoimen sisältölisenssin malleja on. Eli tämmöinen niin kuin, ja samoin periaate on ehkä niin kuin keskeisenä tuotu esille. Tietysti nämä liittyy myöskin näihin lisenssien näihin komponentteihin, mutta niistä ehkä kuitenkin tarkemmin myöhemmin. Ja erityisesti hyödyistä ja käytännön vaikutuksista on pienet introt. Ja sitten tämä pitkä kappale, mistä puhuin aikaisemmin, tämä mitä ollaan lyhennetty, on tämä luku 3, Creative Commons lisensointijärjestelmä. Ja alkuun siinä kerrotaan näistä perusvalikoista. Tietysti ihmiset ymmärrän, jotka on täällä tätä kuuntelemassa tai vaikka myöhemmin katselemassa, niin ovat varmasti perehtyneet näihin palikoihin jo aikaisemmin. Eli Creative Commons lisensiointijärjestelmässä on nämä 4 perusrakennusainesta komponenttia, ja niistä tehdään 6 erilaista yhdistelmää. Ja tuossa mä katson, mitä mulla lukee siellä. Eli mä nopeasti tästä käyn nämä läpi. Eli tässä en olekaan laittanut näitä suomenkielisiä vastineita, eli BY on nimeä, joka sisältyy kaikkiin lisensseihin, ja sen vaatimuksena on nimenomaan tekijän nimeäminen. SA, ja samoin on tämä copyleft-periaate, jolla tekijää, uudelleenkäyttäjää vaaditaan lisensoimaan vastaavalla lisenssillä kuin miten alkuperäinen teos on lisensoitu. Ja tämä tietenkin on, niin kuin, missä on aika paljon pohdintaa tässä teoksessa siitä nimenomaan, että kuinka myös tämä ja samoin, vaikka se on antaa paljon, tai se kuitenkin tietyllä lailla pystyy suojelemaan
tai pitämään avoimessa ympäristössä olevia teoksia avoimena, mutta se kuitenkin tietyllä lailla tätä vapaata virtaamista jarruttaa, jotenka senkin hyötyä kyseenalaistetaan tässä teoksessa alkuperäiskirjoittajien toimesta. Ja olemme toki suomentaneet ne ja allekirjoitamme. Eli sitten nämä toiset komponentit, viimeiset komponentit, NC, non-commercial, eli ei-kaupallinen, ei-kaupallista hyötykäyttöä, ja ND, eli ei muutoksia, niin, eli ei kaupallista hyötykäyttöä eikä muutoksia alkuperäiseen, muuta kuin alkuperäisen saa esittää jossain kokoelmassa, mutta sitä ei voi käyttää toisen teoksen osana, eli sitä ei voi remiksata. Wikimedia Saksa on vielä tätä aikaisemmassa julkaisussa, jota ei ole suomennettu, niin tehnyt erikseen julkaisun, jossa käsitellään näiden ANSI ja ND-lisenssien haitallisuutta koko tälle ekosysteemille. Ja nyt oikeastaan ehkä, miten se laajeni tässä on, että otettiin ehkä mukaan vielä tämä SA myös. Eli kuinka, että vaikka niihin on ehkä, niiden hyötykäyttämisessä on sellainen ikään kuin kaunis ajatus, että niitä teoksia ei käytettäisi kaupallisesti tai eri tavalla kuin mitä tekijä on ajatellut, mutta kuitenkaan ne ei välttämättä ole niiden tekijänkään alkuperäisten tavoitteiden mukaisia asioita. Ja niistä kannattaa oikeastaan lukea sieltä tekstistä ja jopa sitä alkuperäistekstistä tarkemmin, koska täällä tietysti mennään monesti kaikenlaisiin kimurantteihin, perusteluihin, joita välttämättä ei pysty ihan kaikkia toistamaan tässä. Ja sitten tämä, mitä kannattaa, mikä on nyt ehkä niin kuin meillä tapetilla, oli tämä Creative Commons 0 ja Public Domain-merkintä, eli tässä nämä kaksi, ja tietysti tässä mennään käsitteisiin, eli public domain, joka ei ole Suomen tekijänoikeuslain mukainen käsite, mutta kuitenkin siis tekijänoikeudet on, tai tekijän, teos, jolla tekijänoikeudet ei ole voimassa, tai niitä ei ole. Eli kaksi eri tapaa ilmaista tekijänoikeudettomuus. Eli tämä ensimmäinen 0 on luopuma, jolla luovutaan tekijänoikeuksista, jotka on olemassa. Eli mä voin ilmoittaa, että tämän mä tein, mutta tämän jälkeen se on kaikkien käytettävissä. Ja mulla ei ole siihen mitään vaateita. Tietysti tekijänoikeuslaki asettaa rajoituksia, missä kaikessa määrin näistä voi luopua. Suomessa ei voi luopua moraalisista oikeuksista. Ja public domain-merkintä on oikeastaan nimenomaan vain merkintä siitä, että jos on selvitetty jonkun teoksen status, että se nyt on varmasti tekijä on kauan sitten kuollut ja kaikki ja aika on kulunut, niin sen voi merkitä tällä. Anteeksi, mä taas kampiin. Noin. Jep. Noin. Sitten. Katson tässä näin. Ja tässä näistä sovitetuista lisenssiversioista nimenomaan, että se on semmoinen, se pitkä pohdinta näistä on erityisesti lyhennetty, koska ne on Creative Commons 3 lisenssien asioita ja siirretty enemmänkin sitten sinne webisaitin puolelle tarkasteltavaksi. Ja sitten erilaisia ehtoja, jotka sisältyy tähän, jotka koskee kaikkia
Creative Commons-lisenssejä ja sitten eri lisenssejä, kuten Asset tai ND. No niin, sitten tämä hyödyntäminen, millä lailla ne merkitään. Eli täällä on koottu eri paikoista. Näitä löytyy tietysti Creative Commonsin sivuilta. Näitä ohjeita, että miten valitaan lisenssi, miten lisenssi muodostetaan esimerkiksi hyödyntämällä Creative Commons-sivustolla olevaa lisenssivalitsinta. Lisenssi, joka siis valitsee ja muodostaa sen. Ja millä lailla sen voi merkitä eri tapauksissa, niin kuinka muodollisia tapoja siihen on, tai epämuodollisia tapoja, mitkä ne periaatteet, mitkä täytyy täyttää. Ja sitten vielä erityisesti, että millä eri hakumenetelmillä voi avointa sisältöä löytää verkosta. Ja sitten tässä on tämä meidän tuottama luku, pikaopas Wikimedian aineistojen hyödyntämiseen. Ja tässä nyt on niin kuin tällä lailla, mitä sanoisi, pragmaattisesti, projektikohtaisesti, että mikä projekti, mikä lisenssi. Eli Wikipedia käyttää tällä hetkellä CC BY SA3 lisenssiä. Ja viime vuoden lopulla on tehty tämmöinen yhteisen kuuleminen Creative Commons 4 hyödyntämisestä, mutta sitä ei ole vielä otettu käyttöön niin kuin tähän päivään mennessä, jotenka julkaisunkaan emme voineet laittaa muuta kuin miten se nyt on. Eli vielä ollaan 3 kanssa tekemisissä. Ja tietysti vanhempia lisenssiä tullaan käyttämään rinnalla jatkossakin. Wikimedia Commons, joka on siis tämä aineistopankki, media-arkisto, jossa siellä nyt kova vauhti lisääntyy, onko siellä 40 miljoonaa mediatiedostaa tällä hetkellä. Ja sen lisenssit noudattavat vapaan kulttuurilisenssiä, josta tietysti kerrotaan näissä tässä julkaisussa, mutta mä voin kyllä kertoa tässäkin. Ja sitten tekijänoikeudetonta sisältöä. Eli vapaan kulttuurin lisenssit ovat näitä, joiden ehdot ovat maksimissaan tämä share alike jaa samoin periaate. Eli ja niille myönnetään myöskin sitten Creative Commons -saitilla sellainen hyväksytty leima ja käytännössä kaikki Wikimedia Commons -saitin aineistot on tätä. Ja sitten tämä kolmas, tämä meidän kuuma perunamme, Wikidata CC0. Ja sehän ei ole siis, CC0han ei ole lisenssi, vaan tätä käyttäen tätä meidän suomennosta luopuma. Eli tapa luopua tekijän oikeuksistaan siihen. Wikidata on, sielläkin on jo useita kymmeniä miljoonia kohteita, joita voi vapaasti hyödyntää ihan mihin tahansa tarkoitukseen linkitettyä tietoa oleva tietokanta. Ja siinä on hyvin paljon myöskin viety Suomesta aineistoa, mutta jotta niitä oikeasti voisi viedä sinne, niin tämä CC0-lisenssi, tai sanotaan, että voisi viedä sinne tehokkaasti, niin CC0-lisenssointi on välttämätöntä, koska tietysti sitten semmoinenkin on mahdollista, että kun tämmöisiä tietoyksiköitä siirretään sinne yksi kerrallaan, niin silloin siihen ei tietokanta oikeudet päde, joka sekin löytyy tästä teoksesta. Ja niitä voi siis vapaaehtoisten joukko napsia hissukseen jonkun tietokannan sinne kopioida, mutta mieluummin tietenkin voitaisiin toimia julkishallinnonkin kanssa yhdessä ja viedä sitten kokonaisia tietoaineistoja Wikidataan. Ja sitten Wikimedia-säätiöllähän on useita muita projekteja, kymmenisen muuta erilaista. Wikimatkat on juuri käynnistynyt suomeksi. On sitten Wikisanakirja tai sitten koulutukseen liittyen Wikiopisto ja Wikikirjasto. Ja nämä yleisesti ottaen noudattaa sitten tätä Wikimedia-säätiön yleisiä käyttöehtoja, joissa sitten tämä perus
tämmöinen oletusvalinta on CC-BY-SA-lisenssi, tällä hetkellä siis se 3.0. Joo, ja sitten tässä näin. Nyt se on sitten menossa painoon näillä hetkillä. Se ei ole vielä painottunut, en voi esitellä sitä. Ja sen saa siis ladattua nyt jo PDF-nä tuosta, jos tämän esityksen linkkihän on ollut siellä aineistossa, että sitä klikkaamalla tätä esitystä ja sitten tätä linkkiä klikkaamalla pääsee siihen käsiksi heti. Ja sitten tässä toisessa linkissä on tämä sivu siellä Wikimedian meta-sivustolla, jossa sitten nämä itse asiassa nämä on aika pitkälle käännetty. Tämä julkaisun lopullinen teksti on käännetty ja lyhennetty tehtäessä, niin se niin kuin, ei ole, kaikki ne käännökset ei ole siellä, suomenkieliset käännökset ei ole olemassa ja saatavana siellä netassa. Mutta esimerkiksi jos haluaa aloittaa täysin uudelle kielelle tämän kääntämisen, niin sitten voi mennä sinne. Ja sitten tämä painetun julkaisun tilaaminen kannattaa varmasti tuon Wikimedia Suomen sähköpostiosoitteen kautta. Jep, kiitoksia. Aikataulussa yritän saada vähän naamaani näkyviin. No niin, kiitos Susanna. Kiitoksia. Samalla kun virittelet kameraa, niin mä kyselen, onko meillä täällä linjoilla herännyt kysymyksiä. Siellä on Anne ainakin linjoilla. Anne on pitkän linjan CC-lisenssien käyttäjä ja puolesta puhuja. Heräskö tässä jotakin uutta? Lähinnä kiitokset selkeästä ja perusteellisesta esittelystä. Ja tuntuu siltä, että vihdoin alkaa nämä Creative Commons-lisenssit olla sillä lailla tuttuja, että esimerkiksi rahoittajat alkaa täällä opetuspuolenkin kehittämishankkeiden suhteen tosiaan hyväksymään nämä, että kerroin tuossa omassa esittelyssä tiistaina, miten pitkään jouduimme aikoinaan käymään neuvotteluita rahoittajan kanssa ja ihan samaa kertoi tuo Matleena Laakso eilen. Tänä päivänä varmaan niin aletaan olla myöskin sitten julkisrahoittajan kanssa samoilla linjoilla, että nämä CC-lisenssoinnit on hyvä tapa julkaista hankkeiden tuottamaa aineistoa. Joo. Mä oon kyllä ihan, tietysti ihan edustamani organisaation puolesta ihan hyvinkin vakuuttu tämän tahon. Onko teillä mahdollisesti jotain tähän Wikimedia-ympäristöön liittyviä kysymyksiä tai jotain tapauksia, keissejä? Oliko Annella mieleen jotakin? Meillä oli jossain vaiheessa ainakin tuotettiin sisältöjä tuonne Wikikirjaston puolelle, mutta Wikimedia suoranaisesti ehkä on ollut vähän vähemmän käytössä. Joo, eli Wikimedia säätiön näitä palveluita niin on kyllä yritetty tehdä tutuksi. Ehkä se, mikä niinku tämmöisellä tavallisemmalla käyttäjällä tulee tuon MediaWikin kanssa ja näiden systeemien kanssa, on just kuvien lisääminen ja se, että itsellekin käynyt sitten sillä lailla, että botti on käynyt sieltä poistamassa kuvaan ja liittyy just näihin hankejuttuihin, kun rahoittaja vaatii, että hankelogot on paikallaan ja sitten botti käy poistamassa kuvan ja vähän tällaisia jänniä juttuja, että en muita semmoisia ihmeellisempiä kokemuksia. Ehkä niin kuin nämä just tällaiset tempaustyyppiset tapahtumat sitten on minusta ollut ihan kivoja, että Suomessakin niin on erilaiset kansalais
toimijat, niin tempassu. Ja mikä mä pidän itse kanssa tosi hyvänä siellä niitä ohjeita sitten opettajille, että millä lailla voisi ottaa opetukseen Wikipedian hyödyntämistä tai ylipäätänsä sitten näiden Wikimedia-säätiön projektien hyödyntämistä. Että varmaan niin kuin Wikipedia tunnetaan, mutta sitten nämä muut on kuitenkin vielä vähän tuntemattomampia. Joo. Mä näkisin, että erityisesti että Wikimedia Commons sietäisi tulla tutummaksi. Ja myöskin tietysti Wikidata se voi olla koulutuksessa vähän ehkä haastavampi aluksi hyödyntää. Että tietyllä lailla Wikipedian hyöty on jotenkin aivan selkeä. Ja myöskin se, että miten siihen voi opetuksessa lisätä ja sitä voi sekä lisätä että sitä hyödyntää. Ja mutta tietyllä lailla Wikimedia Suomi organisaationa on aloittamassa ja mä en nyt ole siinä itse mukana, mutta niin kuin kaikki mitä ikinä tulee sellaisia toiveita tai kokemuksia näistä wiki-asioista, ehkä myöskin pelkästään MediaWikin käyttämisestä, mutta niin kuin nimenomaan erityisesti sitä niin kuin hyödyntämisestä opetuksessa ja koulutuksessa, niin olisi erinomaisen hyödyllistä olla yhteydessä Wikimedia Suomeen, joka rakentaa tämmöisiä yhteistyökuvioita koulutuksen kanssa. Ja jos ei vaikka muuta kautta, niin ainakin sitä siinä slaidissa olevan linkin kautta pääsee sitten yhteyteen. Se sähköpostilinkki-info, se on yksi hyvä tapa. On jotenkin tämä on niin kuin mahdottoman laaja tämä mahdollisuuksien kenttä siinä, että mitä kaikkea näillä aineistoilla ja näiden aineistojen yhdistelmällä voi tehdä. Ja toimijoiden, ja niin kuin, kun se tämä nivoo erilaisiin vaikka koulutuksen tehtäviin toimii eri asteen koulutukseen ja niin edelleen. No, tässä tuli vähän koko maailma yhdessä lausussa. Ei, se on ihan totta. Mä tulin itse tänne Wikidatan etusivulle just pyörimään, ja täällä on paljon näitä tuttuja nimiä kyllä mainittu, että on Wikipediat ja Wikispecies ja Wikimedia Commons, mitkä sinällään on sinällään yksittäin tuttuja, mutta en itsekään välttämättä sillä lailla hahmota, että miten ne linkittyy toisiinsa. Et ihan laaja paketti tosiaan. Joo, tietysti tässä on varmasti niin kuin käymässä semmoinen suuri murros, että on ehkä aikaisemmin ollut semmoinen periaate, että voisit aina laittaa uuden projektin pystyyn, joka käsittelee jotain ehkä erityisaluetta, vaikka näitä lajeja tai sitten uutisia tai muuta, tai sitten tämä sanakirja. Nyt on ehkä semmoinen synteesivaihe menossa, että tämän Wikidatan kautta, jota on lähdetty rakentamaan ensin niin, että otettu ne kielilinkit, jotka on jokaisessa maassa, jokaisessa artikkelissa tehty käsin sinne, että mistä löydän toisella kielellä tämän saman artikkelin. Ja sitten jokainen on nyt niitä tehdessään ne käynyt maailmalta etsimässä, ja nehän nyt tietysti osoittaa milloin minnekin, ettei varmasti ainakaan mitenkään hallitusti toisiinsa. Niin siitä on lähdetty rakentamaan Wikidata, että käyty hakemassa nämä kaikki maailman eri wikipedioiden artikkelit ja linkitetty ne toisiinsa Wikidatan kautta. Eli jos siellä on, en tiedä, Helsinki on hyvä, koska Helsinki on sellainen showcase item. Helsinki artikkeli 70 kielellä, niin nämä on kaikki koottu yhdeksi Helsinki-kohteeksi, Helsinki-sivuksi siihen Wikidataan. Ja sitten Helsingin kaupunkikin voi tuottaa sinne Helsinki-kohteeseen lisätietoa. Ja Wikimedia Commonsissa on kuvia Helsingistä, jotka on kuvaluokassa. Ja nämä niin kuin alkaa yhdistyä tämän Wikidatan kautta. Ja sitten kun mitä sinne on seuraavaksi tulossa tämä Wiktionary, eli Wiki-sanakirja. Eli se voisi olla, että esimerkiksi nämä jo ihan niin kuin taivutusmuodot Helsinki-sanasta voidaan sitten sisällyttää sitten siihen Wikidata-kohteen yhteyteen. Ja niin edelleen. Eli tämä alkaa olla aika syvälle luotaava monitahoisen tiedon yhdistelmä.
ne artikkelit, ne kuvat, ne niin kuin datat, ne vaikka asukasluvut ja sitten myös tämä kielitieteellinen näkökulma. Kaikki yhdessä. Kysykää. Mä voisin. Kysykää rohkeasti tosiaan muuta. Mä tulin ihastelemaan tätä Wikidataa, laitoin tuohon linkinkin tuosta nimenomaan toi Helsingin sivu, niin tännehän nämä on tosiaan niputettu kaikki ja pääsee näihin eri Wikipalveluihin täältä. Joo, jos tätä lisensointia ajattelee, tässä on hyvä esimerkki. Eli jos jollakulla on joku Helsinki-tietokokonaisuus, niin, ja johon sisältyy kuvia ja tekstejä ja datoja, jotain vaikka just asukaslukuja tai muuta, niin nämä kuvathan menisi Wikimedia Commonsiin, ja ne menisi niiden CC-lisenssin mukaisesti, mitkä niille sopii, paitsi että ei voi ottaa niitä NC- eikä ND-kuvia, koska ne ei ole tämän vapaan kulttuurin lisenssejä. Ne voisi laittaa sinne Commonsiin. Sitten nämä asukaslukutiedot voisi laittaa Wikidataan. Niiden täytyisi olla CC0. Mutta se, sille tiedon tarjoajalle on kuitenkin hyvä asia, että Wikidataan ei saa laittaa mitään mututietoa, vaan kaiken on viitattava alkuperäislähteeseen, jolloin se, miten sanoisi, se nimeämisen periaate tulee ehkä sitä kautta, se ei tule tekijänoikeuden kautta. Eli tilastokeskus sanoo, että Helsingin asukasluku vuonna 2007 oli niin ja niin paljon, mutta se ei ole, tilastokeskus ei vaadi niin kuin tekijän oikeudellista välinettä sen kertomiseen, vaan se on sen tiedon lähde. Ja sitten kuvat. Ja sitten niin, Wikipedia-artikkelit, sitten tosiaan ne kaikki monta kymmentä erikielistä artikkelia linkittyy toisiinsa tai siihen kohteeseen, niin voi käydä sieltä sitten katsomassa. Kaikkiaan tätähän voi sitten niin tämä avoimuus myöskin, niin kuin, mikä on sitten tätä CC0-lisenssointia, eli kun ne ei ole monella eri lisenssillä, niin tätä kaikkea dataa voi lukea automaattisesti jonkun tämmöisen ohjelmointirajapinnan kautta ja voi tehdä oman vaikka kaupunkikävelyäpin, joka käy vaikka, jos ne kohteet ei olekaan koko Helsinki, vaan vaikka kaupungin osat tai puistot tai mitä ikinä täältä on, niin sen voisi tehdä jonkun mobiiliäpin, niin sinne sille ei merkitystä enää mitä, tai että se lukisi sitä tietoa nimenomaan jonkun Wikipedia-projektin kautta, vaan sitä voisi, se on vain tietoa, jota voi hyödyntää missä tahansa muussa tuotannossa. Ja tosiaan tämä on nyt sitä uudelleenkäyttöä, ehkä niin kuin parhaimmalla mahdollisella tavalla. Ja joo, ajatus katosi. Paljon mahdollisuuksia. No on todella, joo, hieno, hieno projekti tuo Wikidata. Mitäpä muuta, tuleeko sieltä linjoilta osallistujilta vielä? Joko te hukuitte sinne Wikien syövereihin? Anne sieltä vielä kirjoittaa. No niin, Anne kiittelee sieltä. Kiitoksia. Oliko Susanna sulla vielä joku lisäys tähän loppuun, minkä haluaisit sanoa? Joo, oikeastaan jäin pohtimaan tätä niin kuin viimeistä sanaa, joka on just tämä, että mistä julkaisua saa. Eli julkaisua saa nyt sieltä PDF-nä. Sieltä linkin kautta. Se voi olla, että siihen voidaan joutua vielä tekemään jotakin pieniä sievistelykorjauksia, mutta sehän onnistuu kätevästi siellä. Irtokappaleita ei siis ole nytten painossa kuin ihan muutama 100-300 kappaletta, joten me ei ehkä suositella mitään sellaisia jättitilauksia tekemään. Ehkä jaetaan tätä kuitenkin sellaisena nyt alkuun. Yksittäiskappaleina siellä täällä, tai sitten mahdollisesti, jos tämä osoittautuu niin kuin sopivaksi ja aikaa kestäväksi tuotteeksi, tai edes hetkisen aikaa kestäväksi tuotteeksi, niin otetaan vähän lisää painosta tästä. Mutta saa sitä silti tilata. Ja
suosittelenkin olemaan yhteydessä kaikin puolin myöskin Wikimedia Suomeen. Wikimedia Suomi haluaa tehdä yhteistyötä kaikkien mahdollisten tahojen kanssa. No niin, mahtavaa. Oikeastaan. Kiitoksia. Me pidetään Wikimedia Suomi mielessä ja pistetään jakoon sekä tuota julkaisulinkkiä, että sitten tämä webinaarin tallenne tulee aikanaan jakoon myös. Iso kiitos, Susanna. Kiitoksia paljon. Ja kiitokset kuulijoillekin siellä linjoilla. Huomenna jatketaan. Kello 12-13 on viikon viimeinen jaa jotain webinaari. Silloin Jari Välkkynen tulee kertomaan meille, että mitä hyötyä opettajalle on CC-lisensseillä jakamisesta. Eli silloin tavataan taas. Kiitoksia.